Okay, so Halti learned the new trick. Hei, Halti, tule. Soita. Soita. Ei tuli ääni. Hei, tule. Soita. Hieno. Onpas hieno. Soita. Hyvä poika. Soita. Hyvä. Ei, älä puure mun kosketin soita. Hei, soita. Älä puure, vain soita. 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 Hyvä. Soita. Hieno. Tämä on parempi kuin sanaa tarkoittanut. Kosketin soita. Hei, soita vielä kerran. Hyvä poika. Soita, uudestaan. Viimeinen. Soita. Hyvä. Hieno poika. Nyt isin soita vähän, okei? Okay? Hei.